Moi Milla, onko sä käynyt kattoo kellä mä meen? Kun mä en varmaan enää kerkeä, kun meidän tunti alkaa muutenkin ihan kohta. Joo, oon. Hyvä. Mä meen Kristolla ja sä meet Popilla. Oikeesti? Niin isolla? Mua jännittähän sikanaa. Mä heilun siellä kuin apina. Ja mä oon vähän niinku kärpänen siellä Bobin selässä, kun Bob on niin iso. Hyvin se menee. Etkä sä oo edes kärpäsen kokoinen verrattuna Elliin. Ellihan olisi Bobin selässä kärpäsen kokoinen. Niinpä. Mut silti jännittää ihan sikana. No mä en oo mennyt kovin useasti Kristolla, niin katsotaan miten sekin menee. Kyllä mä uskon, että sekin menee hyvin, koska Bob on paljon isompi. Tai no ei se on paljon isompi, mutta iso. Se on vanha työhevonen. Osaako se edes mennä esteitä kunnolla? Uskoisin, koska ei se kai muuten olisi nyt tuntikäytössä, jos se ei pääsisi esteitä edes yli. Totta, meneekö laittaa heppoi? Joo, mennään.